Somos um motor robótico. Vilakka alkaa ole. Ei oo montaa plussa-astetta. Joo, pysähyin tähän näin tien varteen. Tässä on tällainen järvipaikka. Kiva järvipaikka tässä Heinolasta, kun lähdetään Kouvolaan päin, niin heti tässä Heinolan jälkeen mukaan. Tuossa on joku koski tuolla. En tiedä, tulisiko kalaa. Tässä monesti näkee matkailuautoja tässä. Tuossa on tuollainen pikku parkki. Varmaan ihan hyvä puskaparkki, paitsi että rekkaa vetää ohi, että aikamoinen meteli varmaan. Kyllähän toi hiljenee yöksi. Joo. Mä vaihoin tänään Hymeri ajovaloiksi LED-valot ja eilen vaihtelin myös taakse LED-polttimot. Siellä on vähän kosketushäikkää, niin piti toi vasemman eli kuskin puolen se valon se pohja vaihtaa. Mulla oli varaosa pohja. Niin. Nyt toimii polttimotkin. Siellä oli tosiaan kosketushäikkää. Se ei enää. Alussa se toimi, kun vähän kopautti tohon, mutta se alkoi menee huonommaksi ja huonommaksi koko aika. En mä tiedä miksi. Ja ei se aina kopauttamalla, loppuvaiheessa kopauttamalla niin kuin lähti toimimaan, mutta sitten kun lähdin ajamaan, niin se ei enää toiminut. Niin ei jaksanut, niin vaihoin sen pohjan ja sitten vaihoin LED-polttimot sinne, niin ne on paljon paremmat noi LED-polttimot tuolla ja nyt toimii hyvin. Ei ole kertaakaan tullut mitään ongelmaa. Ja myöskin noi LED-ajovalopolttimot, mähän ostin ne jo viime keväänä. Ja nyt laitoin ne vie paljon vähemmän virtaa, niin kuin huomattavasti vähemmän. No polttimotkin, niin ne on 55 wattisia, no ajovalopolttimot niin kuin kappale, niin niitäkin kun on 2 kappale, niin se on 110 wattia niin kuin ihan periaatteessa turhaa, koska ei noilla niin kuin päivävaloilla, normaaleilla ajovaloilla, eihän niillä nyt näe mitään, että illallakin niin pitkiähän sitä käyttää, että sitten vasta tarvii niin kuin valotehoa. Niin ollaan 110 wattia ihan turhaa niin kuin, vaan siksi, että sulla on jotkut tuikut siellä, niin ihan sama vaikka siellä on LED-polttimot, niin ne on paljon paremmat noi LED-polttimot muutenkin, niillä näkee paljon paremmin niin kuin iltahämärä, kun alkaa iltahämärä tulee, niin ja sitten ne vie noin 20 wattia, eli 40 wattiset yhteensä. Niin on siinä nyt ero 40 wattia tai 110 wattia. Siitä vaan, että sulla on tollaset tuikut tuolla. Niin ei sitten rasita tot laturiakaan, kun se laturihihna vinkuu. Ja näin. Ja sama sitten noin takavalopolttimotkin niin on ledejä nytten, niin niissäkin säästää sitten. Ei turhaa. Säästää sit siinäkin sitä energiaa. Niin. Kato, kun nykyään pitää kaikessa energiaa. Se on niinku energiaystävällinen. Tosta on tullut ekoauto. Se on niinku vihreän siirtymän auto. Se on niinku energiansäästöauto. Että ihan mennään vasemmistoliiton ohjeiden mukaan tässä eletään. Että näin. Mutta ilta alkaa tulee, kohtahan se pimeys sieltä saapuu, niin sittenhän me tiedetään miten valot toimii. Ja kyllähän mä oon ne testannut aiemminkin, kyllä mä tiedän. Mutta tosiaan hihnasta kun puheen ollen, niin
Mä tänään kävin vähän tuossa tutkimustyötä tekemässä. Pienkonekorjaamoja kiertelin ja muutaman fiksuksen ja tolleen noin ja kyselin hihnoista. Mä haluan kokeilla tonne nyt takaisin sellaisen hihna, mikä ei ole hammastettu hihna. Mulla oli tuolla Sofimin oma hihna, alkuperäinen hihna, jossa ei ollut hammastusta ja se niin ei vinkunut koskaan. Se tuntui toimivan tosi hyvin. Ja samoin siihen Detlefsiin, niin siinä oli sama juttu, niin laitettiin kiilahihna, niin se ei, sellainen hammas, missä ei ole hampaita, niin ei vingu. No niitähän nyt ei myydä enää niin kuin tolleen autovaraosaliikkeessä, mutta pienkonepuolella niin kuin ruohonleikkurihihnoja ja tällaisia, niin siellä on niitä umpikumi-hihnoja tavallaan, missä ei ole sitä hammastusta. Mä sit aikani etin, että mä löysin niin kuin oikein kokoisen. Mä soitin Lahden Etraa. Etrassa on iso valikoima kiilahihnoja, sieltä niitä löytää hyvin. Ja sit pienkonekorjaamot. Etraan soitin Lahteen. Joo, ei meillä oo. Elämäänsä kyllästynyt myyjä. Sitten mä ajattelin, no voi perkele, kun mä tiedän, että siellä on, niin soitin sit Kouvolaan. On täällä joo, se koko löytyy, hyllys löytyy. Tuutko hakemaan? En. Tuun. Mä oon nyt siis menossa Kouvolan Etraan hakemaan 100 kilometriä ajan. Tulee hyvää testiajoa taas. Haen sen sieltä ja hinta on 15 €. Ja mä kokeilen sit sitä hihnaa. Onko se parempi hihna vai ei? Katsotaan. Ja en ole tosiaan laittamassa sitä kitkaspreitä, enkä Coca-Colaa, enkä siirappia, mistä viime videolla puhuttiin. Mutta hyviä kommentteja tuli sieltä aiheeseenkin liittyen. Kiitos kommenteista ja kiitos vinkkeistä. Ja joku kommentoikin siellä, että Etrasta saa mittojen mukaan teetettyä hihnoja. Mutta tää näin, niin ainakin sen Lahden myyjän mukaan, niin mä nyt en sen sanomisiin varsinaisesti luota, mutta hän sanoi, että kiilahihnoja, V-mallisia kiilahihnoja ei teetetä mittojen mukaan, niitä ei voi teettää. Et moniurahihnoja kyllä. En tiedä asiasta, en lähtenyt asiaa selvittää sen enempää, kun löytyi kuitenkin toi oikein mittainen hyllystä, niin ei tarvitse teettää. Se on tuumamittainen pituudelta, eli se on vähän reilu 913, mikä on se lyhyempi malli hihna tähän. Kun Ducaton käy 913 ja 925, ne on ne perushihnojen mitat. Toi oli joku, mä en muista mikä se oli, mutta tuumamittoina se meni vähän yli 913, mutta leveys pitäisi olla se 10 milliä. Niissäkin oli sitten tuumamittoja, jos oli, niin se oli niinku 9,5 milliä, että se on puoli milliä kapeampi. En mä tiedä, mä en usko, että se edes vaikuttaa, sehän menee vaan syvemmälle sinne uraan, sehän voi olla hyväkin juttu, en tiedä. Mutta myyjän mukaan tää pitäisi olla kuitenkin 10 millinen, ei 9,5 millinen. Mutta katsotaan, mä lähden nyt jatkaa matkaa ennen kuin tulee ihan pimeä, niin katsotaan. Ja toi mun nopeusmittari ei toimi. Mä luulin, että se on se irti se vaijeri tuolta mittarin takaa, mutta se onkin näköjään, meidän kun vaihelaatikkoa laitettiin, niin se ei näköjään olekaan kunnolla siellä vaihelaatikon päässä se vaijeri, niin tuolla oli mittarin takaa, oli vaijeri kiinni, niin täytyykin katsoa vaihelaatikon päästä se vaijeri kunnolla kiinni sinne. Eipähän kerry kilometrit. Kyllä näissä Fiateissa on ärsyttävät nämä välitykset, kun joutuu 4 huuattaa niin saatanastot konetta, että tuntuu, että männät lentää katosta pihalle ennen kuin voi 5 vaihtaa silmään, kun 5 ei saisi näillä ajella alle 80 mielellään, että öljyt pyörii lootassa, niin 4 on liian pian vaihe ja 5 on liian iso vaihe. Tai ei toi 5 nyt mitenkään iso vaihe on varsinaisesti, mutta se, että sä saat 4 vauhit sinne 80, niin on semmoista huuattamista kyllä, että pahaa tekee, mutta yleensä mä vähän tilanteen mukaan katon, että jos mä olen kiihyttämässä ylämäkeen, niin sit mä en yritä edes mennä sinne 80, vaan mä pidän siinä 65-70 sen vauhin ja sit kun ollaan mäen päällä, niin mä sit vasta kiihytän sinne 75.
Noin, ja mulla on, tossa on toi GPS-mittari mulla nyt, että näen nopeuden siitä. Niin sinne 7.5 kiihytän ehkä joskus 80 asti, hyvin harvoin. Sitten mä vaihan vitosen ja sit kevyesti vitosvaihteella nostan sen vauhin sinne 80. Nyt mulla on 86. Oli tossa pientä loivaa alamäkeä, niin on 86. Nyt tulee loivaa pientä ylämäkeä, niin tippuu sinne 83. että tässä se vauhti pysyy eikä tällä niinku 90 kovempaa. Minusta tästä tuntuu olevan aika tai siis pieni vaihde toi vitosvaihe, että tää huutaa jo, nyt on 92 vauhtia alamäessä. Jumalauta, alkaa niinku aerodynamiikka häviämään niinku totaalisesti tästä. Tai mikä aerodynamiikka, ei tässä mitään aerodynamiikkaa ole, jumalauta. Joo, tää on tällainenhän tää on, että ja meteli on kova niin kuin ehkä kuulettekin, mutta näillä mennään. Hyvin toimii auto kaikin puolin, ei tässä nyt tunnu olevan mitään että hyvin toimii, ei tästä mitään. Mut testiajo pitää tehdä silti, että koitetaan nyt ajaa ne viat pihalle ja ajetaan tässä nyt niin saatanasti, että mieluummin hajoaa täällä Suomessa sitten kuin missään tuolla noin. Sitten kun lähtee rajojen ulkopuolelle tossa noin, niin sit se on niinku mentävä, että sitten ei niinku takaisin käännytä ja näin poispäin. No käännyttiinhän me Ivekollakin, mutta noin niinku, että näin. No niin. Tässä on nytten tässä on meilen hihna nytte ja sitten tässä on nytten meilen hihna ja tää on nyt Etrasta ostettu tällainen Optibelt VB Z922 LD 10x900 Li Z36 Anti-Static. Kumi on tosi hyvän tuntusta verrattuna tähän meileen, joka on siis laadukas OE-tuote. Tää on paljon sellainen liukkaamman ja kovemman, kuivemman tuntunen heti. Mulla on tää meile täällä näin varaosana täällä penkin alla. Tässä on heti semmoin mukavampi, kumimaisempi fiilis. Ja no, tää mennään testaamaan. Mä uskon, että tää on hyvä. 15 € makso alennuksina ja mä sain hyvät alennukset. Oliko 30 lähtöhinta, mutta joo, toi on tosiaan teollisuudessa käytettävä hihna. Ei ole niin autokäyttöön tehty, ne on niin erilaisia, mutta mä uskon tohon ton toimivuuteen paremmin kuin näin. No mä olen huomannut, ei noi toimi noin hammas Motonetin, Continentalin tai Meilen tai Gatesin hihnat, ei toimi. Mulla on nyt Gatesin hihna siellä ja Meile on tossa noin varaosana. Nyt mä kokeilen tollasta ja muutama 100 kilsahan sillä täytyy ajaa. Sitten tietää. Tietysti jälkikiristäähän sekin täytyy ja näin, että on noita hihnoja nytte. Eli jos teitä kiinnostaa tosiaan kokeilla tätä samaa hihnaa, niin mähän en pysty tästä sanomaan vielä juuta enkä jaata
kunnes mä olen sen muutaman 100 kilsaa asennuksen jälkeen ajanut. Että näin, mut Etrasta tosiaan OptiBeltti Z36. Sillä tää niinku myytiin. Ja sitten 10 leveä 10x900. Ja näissä siis nämä mitat katsotaan eri kohdasta. Näistä se kumminpäin se nyt meni. Näistä katsotaan se 900 mitta on sisämitta, kun taas auton mitat katsotaan ulkomitan mukaan. Niin sen takia ei kannata näitä niinku ihan noit lukemia ihan suoriltaan niin teilata ennen kuin tietää, että miten se edes mitataan. Niin. Näin. No nyt mä jatkan matkaa. Pitää käydä kaverille tossa viemässä peruutuskamera, mun vanha peruutuskamera. Mulla on toi Bilteman peruutuskamera, hyvä peruutuskamera, mutta mulle tuli uusi peruutuskamera. Mä teen siitä videon, varmaan ensi video. Todella hyvä peruutuskamera nimittäin. Mutta ei siinä mitään, mä lähden nyt viemään kameraa.